No niin, terve vaan kaikille pitkästä aikaa. Marraskuu pian puolessa välissä ja ollaan Pellan kanssa lähdetty tänne pohjoiseen mehtolinnun pyyntiin. Tässä on nyt semmonen 1,5 tuntia kävelty ja päästiin tähän leiripaikalle. Vaaran lailla on lampi ja leiriydytään tähän. Valoisa aikaa on vielä semmonen 3,5-4 tuntia jäljellä ja pystytetään leiri. Hauketaan pikkusen välipallaa ja lähdetään sitten vielä kiertelemään Selekosta joksikin aikaa. Mutta pääasia, että saadaan leiri pystyy ennen pimiää ja vähän keretään vielä käydä sitten jahissa. Mutta ei siinä. Tervetuloa videon pariin. Vaan siinähän yövanahaksi kyllä varmasti päästään. Mulla nyt on ensimmäistä kertaa tämän majoiten matkassa. Kesällä ostin käytettynä Savotta Penalaavun justiinsa tämmöiselle syksyn ja talven nuotion reissuille. Tosi hyvä kevyt laavu, joka antaa kuitenkin sitten hyvin suojaa joka puolelta. Ja tähän saapi hyttysverkonkin sitten kesällä tähän etuaukkoon. Ne varmasti tulee kyllä tälle käyttöä. Ja nyt pikkusen välipalaa, tyhjennä repusta makupussit ynnä muut pois. Ja sitten ei muuta kuin meton pyyntiin. Jaha, hiukopalaa purastui, niin lähdetään hissuksiin kiertelemään. Ja leiri on tässä tosiaan
melkein vaaran päällä lammen rantaan, niin tässä on aika paljon hakkuuaukkoja, avoimpia aukkoja ja sitten on vähän vanhempia, enemmän umpeen kasvaneita aukkoja tuolla suunnalla. Puronvartta, sitten löytyy vähän kurua. Paikka on kyllä hyvä. Ja lähdetään hissukseen kiertelemään. Lähdetään tätä puronvartta jonkun matkaa ja mennään sitten tuohon aukon laidalle. Aurinko rupeaa melko alhaalla olemaan. Tunteroon ne on reilu siellä valossa. Tässä nyt on kierrelty näitä aukon reunoja ja vähän nuorempia mehtiä katseltu, vaan ei löydy lintu. Ei löydy. Varmaan pitäisi olla tihiämpää, nuorempaa mehtää vielä, mistä löytyy. Niin tämmöiset vanhemmat saarekkeet ja aukon lajit vielä kiinnostelee. Aivan umpitervasta. Tästä ei tarvitse kuin sytöttää. On kyllä tervainen. Tervainen puu. Kylmää on vesi.
Hyvää huomenta. Niin kuin ehkä näkyy, niin keli on muuttunut eilisestä kohtuu rajusti. 5 senttiä satanut yöaikana lunta ja lisää tupruttaa koko ajan. Yö nukutti kyllä tosi makiasti ja pitkään. Pään kun sai tyynylle ja makuupussin kiinni, niin kyllä saman tien taju lähti. Vaikka viiponen oli alkuyö, niin kyllä vanhassa marmotissa vielä lämpö riittää. Mutta nyt keitellään tässä kahvivesiä pakissa ja juon kahvet ja syöpästään pikkusen aamupallaa ja sitten lähdetäänkin kiertelemään taas noita aukon reunoja ja mihin nyt jalka kuljettaakaan tänä päivänä. Mutta syödään reipas aamupala, ei keretä kuitenkaan tänään tulistelemaan kesken päivää. Yritetään käyttää niin sanotusti valossa aika hyväkseen kokonaan. Jos sitä saatasi vaikka metsolintu kiikari eteen. Eikö raskasta kävellä? Kävin auton siirtämässä ensitöikseen lähemmäs isoa tietä. Täällä on kuitenkin parikymmentä senttiä melkein lunta satanut. Ja olin tuolla kuitenkin varmaan 5 kilometriä piston päätä mennyt, niin se olisi mennyt lapiohommiksi, niin se olisi ollut sitkasta. Isolle tielle päästiin ja saa laitettua lumiketjut autoon paikalleen ja valmiiksi huomista varten. Isoa tietäkään ei aurata, mutta siitä ei ole sitten kun 6-7 kilometriä pikitielle, niin yölle lupasi vesisaitta. Yölle lupasi vesisaitta, niin lumenpinta pitäisi tippua aika paljon, niin kyllä me sitten päästään pikitielle. Ihan ok. Nyt mennään tämmöstä talvitien pohjaa vähän matkaa ja siitä jatketaan sitten Vaara-alusta. Aurinko on justiinsa laskenut ja vielä semmonen kilometri leiripaikalle. Pakko oli pysähtyä juomaan ja tauottamaan. Aika raskasta tämä lumessa käveleminen. Sitten kun pysähtyi, niin paijan selkä kun on aivan märkä, niin kylmä horkka tuli, niin nyt koitetaan pysyä lämpimänä. Siellä pitäisi aika lailla sytöt olla valmiina, niin laittaa tulet äkkiä ja sitten makuupussi alle vähäksi aikaa lämmittelemään. Kävelään leiriin ja ruvetaan touhuamaan. Ehkä keretään ennen kuin ihan pilikkopimiä.
Siinä on se oma koti Kullankallis. Kuka se siellä jo makuupussin päällä pötköttää? Onko se Pella? Palaksi tai päivälliseksi hernekeittoa. Kun tämä on syöty, niin keitetään sitten vielä iltakahvet. Niin siitähän se mukavasti sitten ilta mennään. Pellallakin kun tekee mieli hernesoppaa. Saat sinä mitä jääpi sitten. Pella koira. Ollaanko me tuon lintumetsällä? Ilman niitä lintuja. No niin. Hernesoppa osi valmista ja siinähän pitää aina olla pikkusen sinaappia. Sinaappisiliima ja sekoitellaan. Välillä on mukava tehdä vähän hienommasti ruokaa maastossa, mutta tälleen välillä, varsinkin itekseen kun on, niin ei aina niin hirveästi kiinnosta. Ja ruoka on vaan semmoista polttoaineesta. Aivan ruotta ei kuitenkaan olla, että makkaraa on paistettu ja leipää syötä ja hernesoppaa särvitään, niin sillä lailla ruoassa pysyttyy. Hyvää se on aina harvakselta syö. Pitäisi ostaa ennen joulua kinkkuja, paistaa ja syödä melkein se ja tehdä sitten lopusta hernekeittoa, kun on se vaan niin ryökäleen hyvää kuin itse tekee. Tässä on hyvämpä soppa ja ruvetaan iltaa istumaan.
Huomenta vaan kaikille. Tämmönen vesisait-tihku. Kova tuuli ja oikein töhrynen keli. Meinaa kyllä vilulla väräyttää. Aamupalat on syöty. Leiri alkaa olemaan aika lailla purettuna, että pakataan rinkka vaan ja lähdetään matkaan. 6 kilometriä autolle, niin siinä on pari tuntia. Reilu menee kävellessä. Mutta reppu on paljon kevyempi. Ruuat on syöty aika tehokkaasti loppuun, niin ei paljon repussa enää ole painoa kuin leiriytymiskamppeet. Mutta yritetään vielä tänään metästellä. Jospa ne olisi syömässä. Linnut puissa nyt aika aikaisessa ollaan. Justiinsa aurinko nousi, niin mahdollisuudet on vielä lintuun tänä päivänä. Mutta pakataan, niin päästään liikkeelle. Tässä ei kauhean lämmin ole tosiaan paikallaan olla. Tule! Joo, lähetään autolle. Mennään. Tuon tän. Aika lailla mennään samoja jälkiä kuin mitä eiletkään tultiin takaisin. Elikö toiselta suunta vaaraa. Entä silloin toissa päivänä tänne tullessa. Täällä on enemmän nuorta mettää ja monipuolisempaa tämä maasta. Mutta lintuja ei näy. Kun on näin vaihtelevat nämä kelit pakkasta ja yhtäkkiä pukkaa lunta mahoton, niin nehän ei liiku mihinkään. Pitäisi aivan sattua siihen linnun kohdalle. Huhhuh. Kävekoneenhan tuo oli käveltävä vaan. Auto näkyy. Hikistä touhua. Tästä onkin isolle tielle päästiin, niin eilettäin mennyt autoja. Tai tänä aamuna, niin
Ei oo huolta siitä, että päästäänkö pois. No, tämä oli tämmönen jahtireissu. Perinteisesti ei mitään saatu eikä mitään nähtykään, mutta aina se on mukava täällä käydä. Ja paremmat mahdollisuudet se on metsä saada täällä metsässä entä kotisohvalla. Minä kiitän kaikkia, kun olitte mukana ja völjyssä tällä videolla. Tässä nyt ruvetaan taas näitä touhuamaan. Viime kuun pittiin ihan taukoa, kun kesäprojekti oli melko raskas ja nyt tuo lokakuu muutenkin oli henkisesti raskas itselle, niin vähän pidettiin tosiaan taukoa näistä, mutta nyt taas palataan videoiden pariin. Ei siinä. Mä lähden ajelemaan kotiin, niin kiitoksia ja seuraavaan kertaan. Heippa!